Terve. Kuukauden verran kulunut siitä, kun palasin Sierra Leonesta. Olin tekemässä dokumenttia sekä huomasi lehtikuvia. Nyt olisi tarkoitus näyttää teille muutamia kuvia matkan varrelta. Pääsette hieman perille siitä, että millainen matka ja millaisia ongelmia Ebola on tuonut ihmisille maassa. Kriisi on ollut paha ja tulee vaikuttamaan vielä pitkään maan toimivuuteen, mutta saa nähdä, millä tavalla sierraläinen pääsee jaloilleen tästä kriisistä. Mutta tosiaan, katsotaan muutamia kuvia tässä sitten ja kuulette vähän, että minkälaista tarinaa kuvien taustalla on. Meillä on täällä myös näitä vanhempia kuvia näytillä ja niistä voisin sitten kertoa hieman myöhemmin, mutta nyt ensin näistä ajankohtaisista kuvista hieman enemmän.